Tällä videolla puhutaan siitä, että miten ylimenokaudella sen palauttelun jälkeen jatketaan sit kohti seuraavaa harjoittelukautta. Joo, eli mä tein videon siitä ylimenokaudesta semmoista niinku ajatus, että miten kun kisat on ohi tai tulee joku muu syy, että minkä takia lopettaa. Eli esimerkiksi mulla se sairastelu, niin että miten se olisi semmoinen 3 viikkoa hyvä ottaa easy, mahdollisesti niin kuin juoksuosalta niin olla vaikka kokonaan juoksimatta, tehdä muita asioita, mutta sitten jossain vaiheessa pitää palata siihen sorvin ääreen, joten nyt puhutaan siitä, että miten mennään sitten kohti sitä, jolloin voi sitten aloittaa taas varsinaisen harjoittelun. No, omalla kohdalla tämä on ollut nyt vähän semmoista tervajuontia siinä mielessä, että sairastelu ei ole ohi. Että huomenna tulee 6 viikkoa täyteen. Nyt mä luulin, että se meni parempaan suuntaan, mutta kun ei ole oikein selvää, että mikä se varsinainen, mitä kaikkea siellä nyt siellä vatsassa tai ruokatorvessa tai jotain on, niin sitä on nyt selvitelty monelta kantilta ja tällä viikolla labraan ottamaan kaikki mahdolliset kokeet ja sydänfilmit ja kaikki mahdolliset ja sitten on määrätty nyt 8 viikoksi somakkiin ja sitten pitäisi seurata verenpainetta ja kaikki mahdolliset nyt, että asiat niin kuin selvii. Mutta siinä kävi silleen, että kun kävi hammaslääkärissä tosiaan selvittämässä, ettei olisi mitään hammasperäistä hommaa, koska mä sain myös niin suuret jumit ja rupesi heitättää. Tämä heitättäminen on se yksi asia, minkä takia selvitellään. No, yhtä hammasta sitten hiottiin tuossa, ei ollut reikiä, mutta hiottiin, että se ei olisi purenta liian voimakasta ja jotain muuta, niin sitten se lääkäri sanoi, että mun pitää ottaa 3 päivää puronaa ja mä sanoin, että mulla on nyt vatsaongelmia ja muuta, että mä en halua ottaa. Se sanoi, että kyllä mä ymmärrän, jos sä et mitään lääkkeitä halua käyttää, kun mä sanoin, että mä en normaalistikaan käytä mitään lääkkeitä, mutta sitten se sanoi, että otat 3 päivää se 1200. No, mä en tiedä, johtuuko se siitä puronasta vai siitä, että mä sitten, kun tää oli perjantaina, niin sitten sunnuntai-iltana söin myös tummaa leipää, niin sitten sen jälkeen viikko sitten sunnuntaina, niin silloin oli tosi huono yö ja seuraava yö se oli se vatsa niin saatanan kipeä pari päivää ja sitten viime viikko oli isoja ongelmia tämän närästyksessä. Se alkoi olla semmoista närästävystä, mitä ei ollut aikaisemmin, vaan silloin se oli vaan törkeän kipeä. Sen jälkeen, kun tuo homma tapahtui 6 viikkoa sitten, ja no niin sitten lopputulos on se, että nyt siitä lauantaista alkaen mä oon ottanut nyt sitä, onko se nyt, joo, lauantaista alkaen oon ottanut nyt sitä somakkia. Ja sen mukaan, mitä perjantaina lääkäri sanoi. No, anyways, niin ei ole ihan huippujuttu ollut omalta kohdalta se, että miten pääsis harjoittelemaan. Et mä en voi nyt aluksi heti kertoa, että mitä mä oon tehnyt. Mä en rupea kertoa yksittäisiä tapahtumia, mutta tosiaan tämä 6 viikkoa. Se elokuun puolivälin jälkeen, niin kun alkoi tämä ongelma, niin 194 kilsaa sillä viikolla pyöräilyä, mutta täytyy muistaa, että niistä monesta pyöräilyssä on joko semmoista tosi kevyttä salilla spinning-pyörällä tai sitten mä ajan tosi hiljaa muuten pyörällä. Ja sitten seuraava viikko oli 187 kilsaa ja tämä nyt tarkoittaa sitä, että se 3 viikon juttu, nämä 2 viikkoa oli semmoista, jolloin mä en varsinaisesti harjoittelu enkä aja oikeastaan maantiepyörälläkään. Et siellä saattoi olla joku kevyt maantiepyörälenkki, mutta yleensä ne oli saattoi olla urbaanilla pyörällä joku 50 kilsaa tai jotain tuommoista tai lyhyempiäkin. No sitten se 3. viikko oli semmoinen, että mulle tuli semmoinen tunne, että perhana viekö, että nyt mä haluan ryhtyä oikeasti jo panostamaan, niin silloin mä ajoin 281 kilsaa. Mutta silloin
sen jälkeen mä huomasin kyllä, että se selkä ja niska on niin kipeä ja jumissa, että se veti vähän niin kuin takaisin tätä juttua niin kuin siis siinä mielessä. Ja sitten taisi tulla semmoinen viikko, että oli kelitkin niin paljon huonommat. Niin sitten se 4. viikko, niin se putosi sinne 247 kilsaa ja niin kuin, meni niin kuin siis silleen just se, että se enemmän kuin vatsa oli sit ongelma, se pirunmoiset niin kuin säryt tuolla. Mutta sitten viime viikolla, tai ei viime vaan se edellinen viikko, niin sitten tuli sitä lämmintä, että mä kävin ajamassa joku 140 kilsaa, kun mä kävin Lohjalla, niin sillä viikolla mä sain 392 kilsaa. Ja siinä oli vähän jo semmoista tekemisen meininkiä, että mä ajoin sillä viikolla myös ensimmäisen tämmöisen 40 kilsan semmoisen vauhtitreenin tuolla Espoossa, mutta huomasin tietenkin, että vauhdit on ihan eri tasoa kuin mitä ne oli kesällä. Toki se alkaa olla nyt vähän hitaampaa se asfalttikin, mutta kyllä se niin kuin kunto on ihan paljon huonompi kuin ennen sitä, mitä 6 viikkoa sitten. No sitten viime viikolla se tosiaan maanantai mun piti jättää kokonaan pitää niin kuin lepopäivä, koska vaan yksinkertaisesti vatsa oli niin kipeä. Ja silloin se viikko oli sitten 328 kilsaa, mutta mä kävin tiistaina kyllä Porvoossa. Se oli vähän pidempi tuommoinen pyöräily, yli 100 kilsainen kuitenkin. Mutta mä oon tehnyt enemmän ryhmäliikuntaa. Et viime viikolla mä kävin 3 kertaa ryhmäliikuntatunneilla. Ja oon saanut nyt sen yläselän ja niskan selvästi paremmaksi. Mutta tämä alue tässä, se ylävatsa tai toi, niin se on edelleen aika niin kipeä ja sitten vatsa ei saa mennä tyhjäksi ja sitten syömisen jälkeen se on myös huono. Et se ei ole hyvä siinä mielessä se tilanne, että mä en nyt tiedä, että missä vaiheessa sen saa aisoihin tai saako tai mitä tässä tapahtuu, että mä en pysty niinku treenaamaan normaalisti. Mutta tänään mä oon vähän ruvennut miettimään sitä, että mitä mä haluaisin tehdä. Ja se on just tää juttu, että kun siirrytään niinku siitä palauttelusta sit siihen tekemiseen, niin se väli tavallaan, se ylimenokauden se toinen osa, niin se kannattaa käyttää paitsi siihen, että pääsee takaisin, saa kropan kestämään sitä urheilua, että juoksussahan se iskutus on kysymys, että ei voi lyödä heti niin kuin 0–100 kilsaan. Mä en usko ollenkaan siihen, kun sanotaan, että voi lisätä vain 10% per viikko tai jotain. Ei se nyt mene niin, että jos sä oot muutama viikko sitten juossut paljon, niin sit sun pitäisi niin kuin aloittaa 10%. Ei, mutta sä et voi tehdä samalla tasolla kuin mitä sä oot tehnyt silloin, jos on ollut breikkiä. Sitten toinen juttu on se, että se kunto ei ole samalla tasolla. Että se kunto vaan yksinkertaisesti ei ole. Että jos on joku kisa niin tai kisakausi, niin se vääjäämättä se kunto heikkenee siitä huipusta. Ja sitten kun löysäilee tuossa, niin se kunto on niin kuin huonompi. Että se pitää ottaa huomioon se, että ne ei pysty tekemään niitä harjoituksia niin kuin samalla tasolla. Eli se, mitä mä oon nyt tehnyt, on se, että se maantiepyöräilyyn takaisin siirtyminen, niin se on ollut vähän semmoista niin kuin liikkumista vaan, niin kuin, että ei semmoista puskemista, ja se johtuu siitä, että terveystilanteesta, mutta myös siitä, että kun se kunto ei ole niin kuin kohdillaan. No sitten jonkun verran kokeiluin sitä vauhtia. Et mä ajoin aika kovaa pätkiä sinne Porvooseen mennessä, jopa semmoiseen vastatuuleen, ja syke oli aika korkea. Ja se syke ei ollut niin kuin muutenkaan niin kuin normaalia. Et nyt viime aikoina se leposyke on tullut taas niin kuin normaalimmaksi, että se oli se sairastelu alussa aika sekaisin toi, ja silloinhan mun yöunet oli tosi huonoja ja nyt ne on taas hyviä. Et sen huomaa tuossa niin kuin muutokseen parempaan. Ja sitten yksi juttu, mikä on myös siihen liittyen, on se, että sillä ei ole väliä tavallaan, että onko ne harjoitukset semmosia, mitä niiden tavallaan kuuluisi olla harjoituksen kaudella, koska että tekeekö pitkikseen
niin todennäköisesti ei, jos ajatellaan juoksua, että pitkikset on vaikka 30-38 kilsaa, niin sitten tässä vaiheessa, kun siirrytään sinne, niin ne voi olla vaikka 20-25 kilsaa. Et esimerkiksi hyvänä esimerkkinä nyt, että jos miettii sitä, että kuukausi sitten, 4 viikkoa sitten sunnuntaina, niin mulla oli niin huono tilanne, että mä jaksoin hädin tuskin wattbikella ajaa 45 kilsaa, kun mä olin vaan niin yksinkertaisesti niin kipeä poikki. Niin nyt sitten viimeiset sunnuntait on sattu olla kylmiä ilmalla, niin mä pystyn ajaa yli 80 kilsaa kuitenkin molempina kertoina. Ja sitten on noita lämpimiä ilmoja sattuu toissa perjantaille ja sitten viime tiistaille, niin silloin mä oon tehnyt oikeasti sitten semmoiset pitkät, että kyllä mä oon nyt 2 viime viikkoina pyörällä pitkät lenkit kuitenkin tehnyt. Mutta siis, että jos olisi, mutta mä en ota mitään stressiä, että ei ole väliä minä päivänä tai mitä tekee, koska pääasia, että saa vähän niin kuin sitä, taas sitä, niin kuin sitä volyymiä. Ja sitten nuo tehot, niin niillä ei ole väliä periaatteessa, että tekee jotain. Et mähän tein tuossa sitten toissa viikon maanantaina myöskin niinku porrastreenin 50 minuuttia porraslaitteella, että niinku, et vähän niinku muutakin siihen. Ja sitten mä kokeilin juoksua myöskin toissa viikolla, viime torstai. Joo, 1,37 kilsaa juoksumatolla. Mä otin noin Nike Invincible Runit, tosi voimakkaasti niin kuin vaimennetut kengät, kilsa 5 minuuttia 27 sekuntia per kilsa ja se perhana viekö, se meni vielä jollain lailla, sitten mä laitoin kilsan jälkeen niin 18 eli 5 minuutin kilsan vauhtiin, niin sitten se tuli kipeäksi. Ja 370 metriä mä juoksin sitä sitten, mutta kyllä se on niin kuin jännä juttu, että se on niin kuin tossa ja tossa ne samat kohdat, mitkä on ollut niin kuin koko ajan ja mitä kukaan lääkäri ei tiedä, että mistä ne johtuu, niin kyllä ne on taas kun painaa siitä, niin kipeät, eli juosta ei voi, mutta mikä se suunnitelma sitten tässä on, niin ulkona alkaa olla aika kylmä, että on poikkeuksia se viime tiistai ja se edellinen perjantai, mutta nyt se näyttää, että se on kylmentynyt pysyvästi, joten voi olla, että ei pysty niin paljon ajaa enää ulkona ainakaan niin pitkiä, että sitten on pakko siirtyä sisäpyöräilyyn taas. Tuossa on muuten mielenkiintoinen juttu, että silloin toissa sunnuntaina, kun mä lähdin ajamaan, niin mun oli pakko vaihtaa 200 metrin jälkeen heti reittiä ja ajaa XXL. Mä hommasin sieltä tämmöiset neopreenihanskat white. Ja näissä on yksi hemmetin huono puoli ja se on se, että täällä on tämmöiset jotkut tommoset saumat sekä joka puolelle päissä, niin vaikka se pituus on oikein, niin se ikävästi niin kuin painaa siihen joka puolelta, niin se rupeaa ajan kanssa matkan pidetessä tuntumaan jotenkin inhottavalta, että tämä ei nyt ole mikään kauhean hyvät hanskat. Et mä jopa huomasin, että kun mä oon joskus ostanut tuolta Lidlistä tämmöiset vielä halvemmat, niin näissä on sentään mukavat ne sormet joka puolesta. Nämä on ehkä liian paksut nämä sormet, vaikka se pituus on oikea, että se ei ehkä pysy niin hyvin, mutta on nämä paljon mukavammat, mutta nämä on tietenkin myöskin paksummat. Mutta siinä tuli hauska juttu sitten, että sitten kun mä lähdin siitä ajelemaan, niin mä kävin tuolla Karhusaaressa, sitten mä päätin, että pystyisinkö mä ajamaan sen Sipoonkorven ympäri sieltä Nikkilän kautta, mutta mä lähdin vahingossa väärää tietä siitä Landbuun kohdalta, niin mä jouduin sinne Knuttarsin tielle, mikä on se hiekkatie. Niin siinä missä se sora alkaa, niin mä käännyin ympäri, niin lähdin kiertää sieltä, niin
mä tulin uudestaan siihen samaan tien kohdalle toisesta suunnasta joku 17 kilsaa myöhemmin. Ja siinä mä huomasin, että sieltä Nikkilän kautta kiertäessä se olisi ollut yli 10 kilometriä pidempi se lenkki. Mulla olisi ollut joku 36 jäljellä sieltä ja nyt oli joku 25 tai jotain. About. Niin mä ajattelin, että perhana viekö, että kyllä mun on pakko mennä se soratie edelleen. Ja no, mä ajoin sen sitten. Mutta siinä oli, me ajettiin yhdellä kimppalenkillä se keväällä tuolla gravelpyörillä ja silloin se oli niinku ihan ok, mutta maantiepyörällä niin siinä on välillä semmoista niin pahaa soraa, että mä jouduin oikeasti 5-8 kilometriä tunnissa tulee sitä, että kun mä olin ihan varma, että siinä menee rengas. Et se oli yksi hemmetti, mutta sitten siellä oli välillä semmoista niinku parempiakin kohtia, että näytti, että olisi joku savipinta ollut, että se ei niin hazardia, mutta kyllä se oli ihan tapposoraa se kyllä. Mutta mä pääsin sen läpi ja se oli aika erikoinen lenkki siinä mielessä, mutta kuten sanottu, niin nyt ei ollut väliä vauhdeilla eikä väliä millään, että pääasia, että on vähän tuo ulkona, että mulla on ollut oikeasti niin kuin tämän sairastelun aikana niin tosi masentunut fiilis ja tänään oli ensimmäinen aamu, jolloin mulla oli niin kuin hyvä fiilis, että mä oon herännyt, niin mä oon ollut tosi niin kuin vihainen ja sitten kroppa on ollut ihan kauheassa kuosissa sen nukkumisen jälkeen. Mä en tiedä, johtuuko se niin kuin henkisistä asioista vai siitä, että tämä ei vaan kestä niin kuin makuasentoa tämä alue tässä. Se on ollut tosi hankalaa siinä mielessä, mutta nyt tänä aamuna tuli semmoinen fiilis, että hei, että nyt on hyvä fiilis ja nyt mä niin kuin suunnittelen sitä, mitä mä teen. Et mä heräsin 5 ja aloin katselemaan noita harjoituksia ja kaikkea, niin nyt on semmoinen ajatus, että mä yritän kokeilla, että miten tämä terveys kestää ja niin poispäin ja pyrin tekemään tosi lyhyitä kovia vetoja, semmoisia niin kuin jotain 15 sekunnin, 20 sekunnin, että saa sitä vauhtia. Ja sitten, jos mä pystyn tekemään niitä ja selvittää, että onko se niin kuin, kestääkö toi. Koska se pyöräilyasentokin, se, että on etukenossa, niin sekään ei ole tehnyt hyvää. Niin kuin siis, että kun mä en niin kuin osaa sanoa, että mitä on, mutta ajatus olisi se, että jos tämä onnistuu ja jos mä tuun terveeksi ja jos, niin tehdä tätä loppuvuotta niin kuin siis sillä tavalla, että mä haen vauhteja. Ja sitten ne määrät niin tulisi niin kuin sen frekvenssin kautta. Että mä ajaisin usein lyhyempiä matkoja ja osittain siitä, kun se sisäpyöräily ei ole semmoista, että sitä huvittaa tehdä mitään 200 kilsaa tai vaikeuksia tehdä jo 100 kilsaa, että se istuminen ei ole sama asia kuin tuolla ulkona. Niin sitten sitä miettii, että jos tekisi useammin, niin kuin sitä, että usein, vähän kerrallaan ja sitä kautta. Että niinhän se juoksussakin, suurin osa juoksun siitä määrästä tulee sitä, että juokset usein, vähän kerrallaan, kevyesti. Että hakee vähän samaa niin kuin pyörällä nyt. Että toi on niin kuin se pläni, että mä en ole lyönyt nyt lukkoon sitä, että missä vaiheessa mä rupean tekemään jonkinlaista niin kuin sitten sitä ohjelmaa. Että mä oon tehnyt videon siitä, että nyt se treenaus ei niin kuin kiinnosta. Ja että on muut asiat, mitkä kiinnostaa. Että mun täytyy hakea nyt se, niin kuin se kipinä sieltä ja se suunnitelma. Että mulla on muitakin suunnitelmia pyöräilynkin osalta nyt kuin tämä. Mutta mä en niistä halua sen enempää puhua, koska mä oon huomannut, että viimeisen 2 vuoden aikana sen jälkeen, kun toi polvi meni, tai oikeastaan jo sen jälkeen, kun se reisi meni 2,5 vuotta, niin mulla on niin kuin ne mielenkiinnon kohteet ja ajatukset muuttuu niin moneen kertaan. Mutta mä käytän niin kuin aika paljon nyt enemmän aikaa siihen, kuin aikaisemmin, että mä yritän selvittää, että mikä mua niin kuin kiinnostaa ja mitkä on vaihtoehtoja, mitä kaikkea pyöräilyn ympärillä voi tehdä, millaisia elämyksiä saa ja sitten toisaalta se, että miten pystyy kehittämään sitä omaa suorituskykyä. Mä oon nyt sitä mieltä, että mullahan on tämän sairastelun aikana ollut niinku reidet niinku ihan tyhjät, mutta sitten ne tuntui jo paremmilta silloin 2 viikkoa sitten. Mutta kyllä niinku, kun eilenkin ajoin ylämäkeen vastatuuleen tuonne Veikkolaan, niin eihän mä jaksa kampea pyörittää. Et se oli semmoista niinku tosi halutonta. Ja sitten kun lihakset ei lämpeä, kun oli niin kylmä,
niin on se vaikea päästä edes jotain 20 niin kuin siis oikeasti. Mutta sitten kun oli vähän ajanut ja ei ollut enää sitä vastatulta ja ei ollut ehkä enää niin kylmä, niin sitten tietenkin pystyy taas ajaa kovempaa. Mutta se on niin paljon kelistäkin nyt jotenkin kiinni toi homma. Mutta en mä niinku stressaa, että se on älytöntä nyt stressata, kun miettii sitä, että jos tästä menee puoli vuotta eteenpäin, niin sitten ollaan maaliskuun lopussa, niin kuin siis sillä tavalla. Ja sitten vasta sen jälkeen alkaa ne ulkopyöräilykaudet. Niin kuin. Et joo, mutta tosiaan tässä on nyt selitetty tällä videolla niin kuin tämä oma terveystilanne ja se, että mitä mä oon niin kuin tavallaan tässä tehnyt tässä välissä. En ole harjoitellut, mutta olen vähän liikkunut pyörällä ja olen ajanut kaupunkipyörää sitten tommosia mittaamattomia juttuja aika paljonkin. Et mä oon käynyt tuolla ympäriinsä, että käynyt Espoossa hoitamassa asioita aika paljon ja käynyt Pasilassa ja käynyt siellä tullut täällä, niin aika paljon ajan pyörällä, että on semmoisiakin päiviä, että on varmaan 30 kilsaa tullut ylimääräistä pelkästään siitä. Mutta sitten Mutta se on tosiaan semmoista tosi kevyttä. Ja vähän niin kuin yrittää vaan niin kuin tarkkailla sitä terveystilannetta. Mutta nyt olisi taas intoa niin kuin siis sillä tavalla, että tietynlainen into on se, että haluaisi tehdä semmoisia harjoituksia. Tänään kun mä heräsin, niin mulla tuli semmoinen tunne, että perkele kun pääsisi juoksemaan. Että voisi tehdä niitä tonnivetoja, voisi tehdä semmoisia, että saisi oikeasti niin kuin joutuisi koville ja joutuisi tekemään jotain. Että se elämä on helposti semmoista, että vedetään semmoisilla niin kuin maksimissaan 2 sylinterillä, niin kuin siis sillä tavalla, että jos sulla on iso moottori ja sä käytät vaan vähän sylintereitä, niin se ei tunnu niin kuin miltään. Et mä haluaisin päästä tekemään jotain, missä mä saisin niin kuin kropan jollekin tasolle tai äärirajoille tai muuta. Et mä en pysty ajamaan pyörää tavallaan niin kovaa edes silloin. Kesällä mä en oikeastaan pysty missään vaiheessa oikein tekemään niin kovaa kuin mä olisin halunnut. Ja nyt taas, kun mä oon ollut kipeänä tai on vieläkin en ole kunnossa, niin nyt mun täytyy taas katsoa, että mitä mä uskallan tai mitä mä pystyn tekemään. Mutta se idea olisi se, että mä yritän sitä, että kun mä tiedän, että mulla ei ole semmoista vauhtikestävyyttä eikä jaloissa nyt semmoista voimaa tai jaksamista tehdä niin kauhean pitkiä raskaita juttuja, mutta sitten jos mä tekisinkin aluksi nyt ihan niin kuin lyhyitä, jotain 15-20 sekuntia. Mutta joo, suosittelen sitä, että jos on ollut joku tauko, vaikka 3 viikkoa tai joku palauttelu siitä jonkun maratonin jälkeen vaikka, tai minkä tahansa jälkeen, että ottaa sitten maltilla. Et lisää maltilla määrää, pitkä lenkki ei tarvitse olla niin pitkä kuin normaalisti ja sitten jos ottaa jotain tehoja ja vauhteja, niin sit niiden niin kuin sillä vauhdilla ei ole niin iso merkitystä. Pääasiat saa sitä niin kuin kroppaa liikkeelle ja toimimaan taas jollain tavalla. Et itsekin on niin kuin miettinyt silleen, että se ei oikeasti niin kuin merkitystä. Ja jos mä juoksisin ulkona, niin mä pitäisin todennäköisesti niin, että kello ei olisi ollenkaan näkyvissä. Tai saattaisi olla näkyvissä vaan syke tai joku tämmöinen tai aika tai joku, ettei katso niitä, mitä normaalisti ehkä katsoisi. Mutta joo, tällä viikolla ehkä asia menee eteenpäin niin kuin tämän vatsan osalta, ja jos ei mene, niin sitten on aika huolestuttavaa se tilanne. Sitten en oikein tiedä, että sitten pitää varmaan niin kuin vetää se hemmetin ultraääniputki tonne ja se ei ole mukavaa juttua, kun siitäkin on kokemusta. Mutta joo, katsellaan ja palaillaan sitten näiden treeniasioiden suhteen asiaan myöhemmin siihen asti. Moi!